Nyt on mökillä latauskuviot kunnossa, sillä tänne tuli Webasta Pure latausasema, joten pääsee ID3 akkua täyttelemään samalla kun istuu esim. Saunan lauteilla. Tämä Webasta Pure 2 on hyvin pitkälti samannäköinen laite kuin edeltäjänsä. Oikeastaan ulkonäöllisesti lähes identtinen. Vanhassa oli täällä takana kiinnitysosa, joka oli koko laitteen kokoinen, tämä uusi laite, Pure 2, siinä on semmoinen metallinen seinä kiinnike, joka laitetaan seinään ja sen jälkeen laite ripustetaan siihen kiinnikkeeseen. Tyylikäs, aika ajaton muotoilu, taattua Webasta laatua. Ja käytännössä tässä laitteen ympärillä päällä tässä on kaapelikouru ja sen kaapelin voi pyöräyttää näppärästi tuohon latausaseman ympärille. Ja siinä on valo, joka indikoi, että laite on nyt latausvalmis. Ja sitten kun lataus on käynnissä, niin se sykkii sinisenä tuo LED-valo. Kyseinen yksilö on varustettu 4,5 metrin kaapelilla. Tätä on myöskin saatavilla 7 metrin kaapelilla. Ja tämä 4,5 metrin on melko lailla soppeli tähän meidän käyttötarkoitukseen. Eli tökätään tuosta kaapeli kiinni. Ja siellä rupesi sininen valo sykkimään, joten lataus on nyt käynnissä. Tämä on kytketty kolmeen vaiheeseen. Tämän voi kytkeä tämän Pure 2 myöskin yhteen vaiheeseen. Ja aivan samoin kuin se yhtä vai kolmeen vaiheeseen kytketty, niin siellä on 8, 10, 13 ja 16 amperia vaihtoehdot. Tästä on saatavilla myöskin 22 kilowattin versio. Hintaa tulee tietysti hitusen lisää. Ja siinä oli sitten vaihtoehtoina muistaakseni 20, 25 ja 32 amperia, mutta laitetaan ne oikeat amperit vielä tuohon ruutuun. Lisäksi täällä pohjassa tuolla on avain. Tässä tulee siis kaksi avainta mukana. Ja tällä avaimella voidaan lukita tuo laite, että sillä ei voi ladata. Nyt on laite lukittu ja täällä tämä valo on nyt vihreä ja juoksee ylös alas sen merkiksi, että laite on lukittu eikä sillä voida ladata. Avain lähtee irti molemmissa asennoissa, eli nyt se on lukossa, avain irtoaa, tai sitten me voidaan kääntää auki se ja jälleen avain irtoaa tuota lukosta. Ja nyt kun mä aukasin sen, niin lataus käynnistyy uudelleen. Näppärän oloinen laite. Sisään rakennettuna on tasavirran vikatunnistin. Ja tämä vaatii sitten kaverikseen A-tyypin vikiksen, jonka sähkö sitten asentaa, kun laite laitetaan käyttökuntoon. Mä voisin tuosta näyttää, miltä se näyttää täällä meidän asennuksessa. Eli tänne sähkökaapin viereen laitettiin vikavirtasuoja ja sitten sulakkeet. Ja ne on vielä hienosti sitten merkattu, että mitä siellä oikein on laitettu. Noin kuukauden päivät tämä on nyt ollut tässä käytössä ja erittäin hyvin toiminut. Ja sijoitettiin talon itäpuolelle, jotta ei aurinko porota tähän laitteeseen koko päivää. No kenelle tämä Webasta Pure 2 sitten sopii? No sellaiselle ihmiselle, joka ei kaipaa mitään ylimääräisiä hienouksia, vaan ainoastaan yksinkertaisen latauslaitteen, niin silloin tämä Webasta on oikein soiva peli. Ja sieltä saa sen 11 kilowattia pihalle, mikä riittää mulle erittäin hyvin. Ja nytkin se on itse asiassa rajoitettu autosta lataus, joten se ei ota edes sitä 11 kilowattia sitten pihalle. Ja täällä on sitten mahdollisuus myöskin tämmöiselle on-off-tyyppiselle kuorman hallinnalle. Eli jos haluaa, niin sähköä voi kytkeä tämän Webaston sillä lailla, että kun laitetaan esimerkiksi kiuas päälle, niin se naksauttaa latauksen pois siksi aikaa, ja sitten kun kiuas taas sammutetaan, niin menee laite taas päälle. Mutta siihen tarvitaan sitten jo vähän erilaisia hilppeitä. En osaa siitä sen enempää kertoa. Mutta kysyt sähkömieheltä, niin sähkärisi kyllä tietää, mistä puhutaan.